Moi kaikille ja tervetuloa videon pariin. Mä ajattelin tänään testata tällaista face brushi, tämmönen paketti. Tosiaan kävin tänään ostoksilla, ostin tämän. Niin ja sitten mä ostin nämä ihanat Converse tennarit kirpparilta. Nää oli jotain about 10 luokkaa nämä tennarit, mutta joo. Ne ei liittynyt tähän asiaan mitenkään, vaan tähän pakettiin tullaan palaamaan nytten. 3-in-1 face brush. Cleansing, massage and revealing. Soft silicones. For all skin types. Eli kaikille ihotyypeille sopiva. Eli tää puhdistaa, poistaa meikin jäänteet, kuolleet ihosolut ja öljyn. Sitten se hieroo, stimuloi verenkiertoa ja rentouttaa kasvojen lihaksia sekä T-alueen puhdistuksessa syvä puhdistaa ihokuokosia. Lukee täällä takana. Avataan tää paketti. Mä en siis aina testannut tällaisia, että... No, se nyt aukesi näin, mutta... Se ei haittaa, täällä on joku ohjeet. No niin. Okei. Tämmönen. Niin siis. Silikoonisia tällaisia. Okei. Tää on niinku tämmönen. Saaks tän niinku irti? Ahaa. Tän saa niinku tuolta irti. Ja mites tää toimii? Pitäisikö tää valtaa? Apua, en tiedä kuuluuks tää näin. Miten tää toimii? En halua, että tää menee rikki. Aha, nyt se lähti näin irti. Ja sitten tämä laitetaan tänne jotenkin, mutta miten? Lähteekö tää irti? Ei. Mites tää toimii? En tiedä miten tää toimii. Pelottaa, että tää menee rikki tai jotain. Aha, se lähtee niinku näin irti. Kuuluuks tää sitten? Ahaa, niin tää kuuluu niinku näin tähän. Sitten tästä jotenkin painamalla. Pitääks tää niinku ladata tai... Miten tää toimii? Hetkinen. Mihin mä heitin ne? Tuolla. Mitäs täällä on käyttöohjeet suomeksi? Tää onkin mielenkiintoinen. Missä täällä on suomi? Täällä ei niinku... Englanti. Joku NHL. Ranska. Täällä puolella. Täällä käyttöohje. Harjan perusosa. Toimii AAA-paristoilla. Aha. Okei. Mulla ei varmaan ole nyt paristoja kylläkään. Mihin se paristo sit laitetaan? Ahaa, no niin, nyt mä tajusin, miksi tää oli vähän tällainen outo. Mä laitoin patterit tänne. Tänne piti laittaa patterit, koska ne oli väärinpäin ne patterit mulla. Sit suljetaan tää luukku. Näin. Okei, se on tämmönen. Sitten
Tämä laitettiin. Aha, nää lähtee niinku irti nää. Ui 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 ui. Nää on niinku täällä kiinni. Mitäs mä saan tän takaisin tänne juutettua? No voihan kehveli. Taas nyt menee vielä kaikki. Noin. Noin. Ja sitten tämä ilmeisesti tulee tähän. Tämä tämmöinen pömpeli. Kai nää kuuluu lähtee irti täältä. Tän pystyy pesemään. Mutta miten nää saa takaisin tänne, niin se onkin ongelmallista. Noin. Joo. Ja sitten tämä tulee tähän. Mitäs tää tulee? Näin. Näin yksinkertainen. Ja sitten mitä sitten lukee täällä? Puhdistusharjan osa on B ja keskelle liuta puhdistusharja. A, B, C. Okei, eli A, harjan perusosa, toi, joo. B, puhdistus- ja hierontaharja. C, T-alueen puhdistusharja. Aseta peukalas puhdistusharjan B keskelle ja liuta puhdistus. Ylös liuta peukalas. Asetaksi T-alueen maailmien T-alueen puhdistus. Aha. Okei, harjan käyttö. Käytät Trojan vanharjaa päivittäin. Kosteutat kasvosi, levität tavallisesti käyttöön puhdistustuotteita. Valitse oikea käsittelemäsi painealue. Yläosaan käynnistä laitteen virtapainiketta. Säädä nopeutta painamalla painikkeen yläosaa. Käytä herkimmillä puhdistuskäyttö. Liikuta harjaa hellävaraisesti kasvoillasi pyörivin liikkeen. Irrottaaksesi liian bakteerit ja meikit. Okei. Eli niinku, varmaan niinku näin. Sitten, ja hierontakäyttö, toinen T-alueen puhdistus. No niin, nyt aletaan okay, testaa tätä kasvoharjaa. Eli se on tämmönen. Liikuta harjaa hellävaraisesti kasvoillasi pyörivin liikkeen irrottaaksesi bakteerit ja liian meikin. Joo. Katsotaan toimiiko se tuolla mun misellivedellä. Eli mä käytän tällaista misellivettä. Micellar Water. Toivottavasti tää toimii tässä. Mä en tiedä yhtään. Okei, tää toimii näin. Onpa muuten mielenkiintoinen. Apua. Olipa mielenkiintoinen. Lähtikö muuta meikki? Taisi lähteä.
pistetään tämä toinen. Kaadetaan siihenkin vähän mettä. Pitäisi puhdistaa T-alue. Oho, lähteehän tästä. Vaikuttaa mielenkiintoiselta laitteelta. Onpas mielenkiintoinen. Ja mun paidallekin meni mukavasti tuota ainetta. Vaihdetaan tuo pää vielä uudestaan. Miksi et sä pysy siellä? Jos sun pitäisi pysyä siellä. Pysy siellä. Joo. Kyllä meikki lähti, mutta sitten ei pysty tietenkään mitään niin kuin pesemään noita sitten. Silmiä ei pysty pesemään, mutta se ei varmaan haittaa. Otetaan tuosta noin ja pestään loputkin meikit sitten tällä Grabe-fluitti. Oho. Oho, sitähän lähti. Sitä minun meikkien lähti pikkasen ja kirveltää vähän. Pakko saada pestyä nää. Vielä jämät pois. Jos sitä käyttäis vaan, niinku tiettekö, vaan niinku silleen, ettei laittais tähän niinku mitään voidetta, vaan antaa sitä niin kuin vaan tehdä työnsä. Joo, mutta joo, semmonen. Testi video tällä kertaa. Oletteko te kokeillut mitään? Oho, nyt menin toinen. Korukin vähän.
No, ei se mitään. Juu, tää tähän lähtee aika kuinka paljon vielä. Mutta, joo. Joo. Tykkään tästä tosi paljon, tästä Micellar Larvedestä. Oletteko te testannut tätä Micellar Larvetta koskaan? Kannattaa, tosi hyviä. Ja sitten, mitäs mieltä mä olin tästä kasvoharjasta? No, ihan kiva harja. Ei ehkä ihan semmonen niinku Micellar Larveden kanssa ehkä toimi, mutta ihan jees. Taidan ehkä alkaa tai käytänkin tätä harjaa sitten luultavasti vielä käymään läpi nää. Nämä sitten eli lähtee kaikki liot ainakin pois sitten. Joo, semmoista. Pistetään tosta vielä tota. Pistettiin vielä Watermistia. Tää on tämmönen kosteuttava kasvovesi. Painelen sen tänne iholle sitten. Tätä voi käyttää tän jälkeen. Ja sitten voi pistää vaikkapa jonkun kivan yönaamion vielä. Siis mulla olisi tässä tällainen yönaamio. Pitäisikö tää laittaa tänne? Hetken aikaa tässä olla, niin mä laitan vielä sitten Tony Mallin Banana Sleep Packia. Taidan laittaa vielä sitten. Ei hetkinen. Anteeksi, kävin hakemassa. Tosiaan, nyt mä laitan vielä tota vitamiin C face serumia. Tää on tällainen serumi. Mä en tätä hirveästi käyttänyt, mutta tota. Tuommoinen nokare ja oho, tuli vähän liikaa. Tuli vähän liikaa, mutta ei se haittaa. Iho tarvii kuitenkin sen kasteutuksen. En mä tiedä, tuliko liikaa. Ei tullut. Tää on tosi kiva. Kiva seerumi. Mun ystävä suositteli tätä seerumia, niin tota. Ajattelin tarttua, ottaa vinkistä vaarin ja kokeilla, koska mun iho tarvii tosiaan talvella tälleen kosteutusta. Nyt ei ole vielä talvi, nyt on vasta syksy, mutta ajattelin silti kuitenkin käyttää tätä seerumia. Niin, antaa tämän seerumin nyt rauhassa imeytyä tässä ja näin. Mä voisin hetken aikaa höpötellä teille. Eli mulle kuuluu itse asiassa ihan hyvää tällä hetkellä. Ei mitään sen suurempaa ole tapahtunut koulussa. Koulussa menee hyvin ja näin sitten, mutta joo. Onkohan tää imeytynyt ja mulla akkukin loppu varmasti, mutta ei se mitään. Joo, vähän on vielä. Tämmönen, mutta mä luulen, että se alkaa olla, niin pistetään tämmönen vielä yöksi. Pitkä aikaa käyttänyt. Oho! Nyt tuli kyllä liikaa. Nyt tuli kyllä liikaa. Tää tuoksuu niin hyvältä. Banaanilta ja tekee kasvot ihanan pehmeiksi aamulla. Pistetään loput tonne ja pistetään kädet lopuksi. Joo. Semmonen rutiini. Sitten aamulla vain sitten pestään kasvot vielä, kun on laitettu tää yönaamio, niin
Joo. Mutta tämä video oli tässä. Kiitos sulle, kun katsoit videon. Muista tilata mun kanava, jos et tehnyt sitä vielä. Seuraa mua Instagramissa, lue mun blogia ja kaikkea muuta hauskaa. Mutta näemme taas ensi videolla. Heippa!